Mä oon nyt Gotō-saarilla. Tää Gotō-saaret on noin 100 kilometriä Nagasakin kaupungista länteen, mutta kuuluu silti Nagasakin prefektuuriin. Tää on ehkä siis kaikista kylmin aika, mitä voi olla, kun mä oon täällä. Siis täällä on ihan sairaan kylmä, tuulee todella paljon, mutta eipä se mitään. Saa aika keskenään kyllä täällä katsella sitten nähtävyyksiä. Mä saavuin eilen tälle Gotō-saarten isoimmalle saarelle, Fukueen, lautalla Nagasakista. Siinä on 2 vaihtoehtoa, semmonen autolautta tai sitten semmonen hydro jetfoil, joka menee hirveätä vauhtia. Tarkoittaa sitä, että autolautta kestää 4 tuntia ja se jetfoil kestää 2 tuntia. Hinta myöskin on sillä tavalla, että se autolautta on noin 2500 jeniä, suunta eli parikymppiä, ja sitten se jetfoili on noin 5500, eli sitten se on niinku jotain lähemmäs 50 euroa. Valitsin sniiduilijana tämän halvemman vaihtoehdon. No se oli kyllä aika jees kokemus, että siinä oli semmoista niinku tasasta lattiaa, missä sai sit hengailla, siinä oli vilttejä tyynyjä, pystyi nukkuu jos halus. Siinä oli wifi, joka toimi vielä aika hyvin, sai sähköä, niin pystyi vähän datailemaan matkalla. Oikein positiivinen kokemus. Aion mennä kyllä takaisinkin sillä ja säästää vähän myös rahaa. No, eilen tosiaan saavuin sinne Fukueen. Sato ihan sikana vettä, joten en siinä iltapäivällä ja illalla enää sitten mitään kummempaa tehnyt, mutta nyt mä tulin tämmöiselle pienemmälle saarelle kuin Hisaka. Ja tää on noin 20 minuutin lauttamatkan päässä sitten tuosta Fukuesta. No, siinä lautassa oli mun lisäksi 2 paikallista. Niitä menee 3 lauttaa päivässä. Joten aika hiljasta täällä on. Tänne suositellaan, että tänne varataan joko taksi tai sitten niin vuokra-auto. No mulla ei ole kumpaakaan. Mulla on pyörä. Pieni pyörä, jonka mä vuokrasin tuolta mun guesthouseista, jossa mä olen. Sen sai ottaa tuohon lauttaan mukaan. Lauttamatka normaalisti olisi ollut 780 jeniä, mutta mulla maksoi 1200 jeniä, kun mulla oli se pyörä, eli noin 10 euroa. Ja nyt mä oon täällä. Tämä saari, tai ylipäätään nämä saaret on tunnettuja siitä, että tänne tuli kristityt pakoon, kun kristinusko kiellettiin Japanissa. Eli portugalilaiset oli tuonut kristinuskon Japaniin, just sinne Nagasakiin, ja sitä kautta alkoi levittämään sitä sitten myös pidemmälle Japaniin. Edo-kaudella kristinusko bannattiin kokonaan, joten ne, jotka japanilaiset oli kääntynyt kristinuskoon, niin tulivat sitten pakoon näille pienemmille saarille ja täällä salaisesti harjoittivat sitten kristinuskoa. Ja näillä saarilla on sen takia paljon kirkkoja. Ja tämä Hisaka-saari, tämä on ihan kokonaisuudessaan tämä koko saari, on Unescon maailmanperintökohde. Täällä asuu tällä hetkellä 300 asukasta. Täällä ei ole oikein mitään, siis kauppoja tai mitään, paitsi niitä kirkkoja ja ihan mieletöntä luontoa ja merimaisemaa. Joten nyt mä aion tutustua tähän paikkaan. Mulla on tässä aikaa nyt semmonen 4 tuntia ennen kuin mun lautta lähtee takaisin tonne Fukueen, joten tää näyttää, mun pitäisi päästä tonne saaren toiselle puolelle. Ja tää näyttää aika jyrkältä, joten katsotaan kuinka pitkälle päästään, mut ensimmäisen kirkon kuitenkin tästä jo heti ensimmäisenä bongasin. Eli tää on ihan tässä lähellä tätä satamaa. Sisällä ei päässyt, koska täällä ei ole ketään missään, mutta tulipahan ulkoa vähän katsottaa. Taluttamiseksihan tää kyllä meni. Ei ole tällä pikkujopolla kyllä menemistä näitä mäkiä, mutta mä toivon, että tuolla ei ole semmonen valehuippu, vaan että sen jälkeen pääsee laskettelemaan toiselle puolelle. Yes, sitten mennään. Ihan upean näköistä täällä kyllä on, siis ihan hiljasta. Pelkästään nyt lintuja kuuluu ja pieni tuuli käy, nyt ei tuuleisi niin kauhean pahasti kuin tuolla merellä. Ai että, kyllä kelpaa. Nyt tällä toisella puolella tulee niin paljon, että täytyy taluttaa suorallakin. Koska kristinusko oli kiellettyä Japanissa, sitä harjoitettiin täällä salaa.
Täällä käytiin kauppaa buddhalaisten kanssa, mutta todellista uskoa ei kerrottu kenellekään. Jossain vaiheessa sitten selvisi, että täällä asuu valtava kristittyjen yhteiskunta ja 200 paikallista kristittyä laitettiin pieneen vankilaan, jossa heitä kidutettiin 8 kuukauden ajan. 42 kristittyä kuoli tämän tapauksen aikana. Ja tämä johti sitten siihen, että Japanissa tuli uskonnonvapaus voimaan Meiji-kauden alkupuolella 1873. Näiden 42 marttyyrin muistoksi on vähän myöhemmin pystytetty tänne muistokirkko. Jos tänne saarelle aikaa tulla käymään, niin kannattaa ottaa omat eväät mukaan, sillä täällä ei tosiaan ole mitään kauppoja, ei ole ravintoloita. Täällä pitäisi olla semmoinen turisti-informaatiokeskus tosin, jonne voi varata lounaan, mutta se pitää varata 3 päivää ennakkoon. Ja mä en edes löytänyt sitä mestaa, se oli niin kuin karttaa merkitty, mutta mä en vaan löydä sitä. Mä löysin kuitenkin niin kuin vessat tästä ja penkit ja tuulensuojaa, niin pidänpä siis tässä pienen lounastauon. Unge no hana ga saitemasu jo. Unge. Ai, so desu ka? Unge no hana desu ne. Ai desu ne. Kyllä tietää olevansa landella, kun satunnaiset ihmiset tulee vaan tänne, että onpas ihana päivä, otatko vähän aurinkoa siinä? Joo, että kato muuten tuolla tuo Japanin aprikoosit kukkii. No niinpä kukkii. Hei, joo, no kiva päivän jatko, ei muuta. Ihan parasta. Tää Hisaka on myös tunnettu siitä, että täällä kasvaa paljon kameliapuita. Kameliaöljy on tosi käytetty japanilaisessa kosmetiikassa. Ja siis täällä on ihan tämmöisiä metsiköitä. Todella kauniin näköisiä kameliapuita ja ihania punaisia kukkia. Nyt eletään seuraavaa päivää täällä Fukuessa, eli tällä isoimmalla saarella. Mä oon täällä mun majapaikassa, tämmönen guest house. Mä oon tämmöisessä dormissa täällä. Hyvät unet on ollut ja mä tutustuin täällä yhteen japanilaiseen mun ikäiseen naiseen, joka on lähdössä tänään kiertämään autolla tämän koko saaren ympäri. Ja no, mulla ei ole japanilaista ajokorttia tai kansainvälistä ajokorttia, joten mä olin sillä vähän kun mä tulin tänne, että ei vitsi, täällä kyllä tarvii auton. Mut nyt kävi tosi hyvä mäihä. Ja me ollaan nyt lähdössä. Päivä pitäisi olla tänään tosi kaunis, joten tämmöistä meillä oli. Goto-saarilla jäi kyllä paljon vielä katsottavaa. Ehdottomasti semmoinen kohde, mihin mä haluaisin tulla kesällä uudelleen. Toivottavasti Antti lähtee mun kuskiksi. Mutta tällainen talvellakin siis ihan mieletöntä luontoa. Todella kiinnostava paikka. Tuossa palumatkalla, kun tulin takaisin Nagasakiin, oli aika rankkaa merenkäyntiä. Se laiva heilu ihan joka suuntaan, tuli ihan hirveän paha olo. Se sitten helpotti vähän, kun meni siihen makoille, että onneksi siinä pystyi niin oikeasti makoilla, että oli ne viltit ja tyynyt ja muut. Mutta jos tulee helposti merisairaaksi, niin kannattaa sitten vähän kelin mukaan katsoa, että millä kulkuneuvolla loppujen lopuksi tonne saarille menee.